Hyvää päivää huomenta tai iltaa täällä Nelivarvas jälleen kerran Emilis FTPn parissa. Hieman ärtyneen, uskoiko tämän jälkeen. Mitä nelinauhoitteli teille tuossa äsken V-login? Onnen 15 minuutin V-login, niin arvatkaa mitä nelinauhoitte tehdä. Laittaa mikin päälle. Ehe. No, pieniä muutoksia tullut nykyään vain Ender Pearl Farmi. Täältä saatais Ender Pearl, jos mä laittaisin tän päälle. Mut mulla on zombimietin vähän ydintuotantoa, niin... Sieltä tulee myös zombidroppeja. Ja Mikulikselle kiitos avusta, ratkaisi ongelmiksi. Endermanit ei spawnannu. Kiitos Mikulis kulti, oothan. Sä oot vaseliini, ei ku siis. Mutta joo. Pari farmin pyörii, Blazodeja on tarvin parelutekkejä. Niin, ja kiitoksia Migulikselle tästä hienosta syttäristä, frat igniteristä, wow. Kuinkahan monta päivää oikein merkkarit turvattaa suu? Mun 2 päivää ollut kohta merkkarit. Kohta vuorokausi sitten, kun mä merkkareita syön, niin vieläkin naama on niinkö petolennon raiskana. Täällä sain tehtyä puoliautomaatisaation. Jee, Honey Dew tulee tänne automaattisesti. Täällä mulla on... Wow. Nyt kuule Mr. Skeleton, ei tule mitään asiaa tänne. Mä tiedän, että teiltä puuttuu toisesti. Täällä on biisestit. Beat tulee niihin. Täällä on releet välillä, jotka sitten pumppaa automaattisesti tähän järjestelmään. Tänne mä lisään aina kompeista mukaan, mitä mulla on. Kaikkia paukkauksia. Tänne menee sitten Royaleelle ja Polleni. Eihän mulla mitään ylimääräistä muuta tulekaan tällä hetkellä. Täällä mulla on Urdrone. Voitais muuten nukkua päivä. Minäpäs palaan takas, kun mä oon nukkunut. Hetki pieni. Todin, nyt on päivä on meillä nyt uusi. Siirrytään vähän paukkaussaitusti. No meikä mä oon annanut vähän bauksaittia tossa, niin... Sinun on resurssimäärät hallys. Nää on valtavia määrä näitä ympyselleen. Spisillä lisää. Sinne vain joukkoon tummaan, menkää vain. Mulla alkaa titaniumikin olemaan. Jossa. Sitten mulla on tuolla. Titaniumista voimme tehdä vaikka mitä kivaa. Mutta me todellakaan käytä sitä pistoneihin, se on niin kallista. Ja voitais tehdä rokkuttari. Wow, on kyllä kallista. Diamond Jack Hammerikin. Diamond Drilli mulla on. Siihen meni mun ensimmäiset titanimit. Kai Advanced Drillinäkin. Mitäköhän me oikeesti tehtäis tässä sarjassa? Seikkailua oli pyydetty. En tiedä oikein minkälaista seikkailua te haluutte. Tai minkä tyyppistä seikkailua te oikeesti haluutte. Tai siis no... Opettelen eli päättää, mitä sä puhut. Täällä nää mun empisellit. Mä oon jaannut noita mun empiselleen ympäri paikkaa. Tuolla ne oli sitten. Taum. Mitäköhän jännä me löydetään. Ei mitään. Mulla on yksi jetpack kadoksessa, usko kattaa ja äläkkää. Tää jaksa en oikein miettinyt mitä me tehtäis, mutta voitais vetää... Tehdä uusi toinen jetpack, kun mä hukkasin yhden mun jetpackin. Usko kattaa äläkkää. Tarvitaan... Onnistuu. Ei edes vaikea tehtävä jetpack. Päästä vähän, lähetä vaikka seikkailla. Tortseja tarvitaan aina matkaa seikkailla. Ostan edusta, ai niin. 4 osaa, hyvin. Jet. Refusenet Ironi, Batboxi. Toi on kyllä haaste näistä varmasti. No niin, ja sitten tortsisi. Katsotaan Batboxi. Mä järkytymme, joudumme tekemään Batboxi. Se tarvittiin 2-3 batteria.
Katsokaa, mä asetan ulkoa. Sitten me tarvitaan boksiin puuta. Tän verran. Mihin se tässä? Eiks mitäs? No tietenkin se oli just se tuolla. Oliko se näin? Oli ihan. Sitten me tarvitaan... Vaikka sirkut, refinet, ironiin. Mulla tässä on kato enempä refinet, ironi. Mulla lähtee hakemaan refinet, ironi just. Ja täällä... Ei, mulla on mielestä täällä. Ihanaa. Neli muisti kerrankin laittaneensa jotakin oikeeseen talteen. Noin, joo. Atlasen sirkut on siellä. Catboxi siellä. Koston edustaja löytyy sieltä. Ja meillä on uusi jetpackia. Me pitäis latailla nämä ensi alkuun. Ja... Sitten me lähdetään vähän shakeilla. Mä haetan vielä armoria tuolta, jos käy jossakin luolassa. Mitkä pääsääkin sinne ja ladatkaapas sen ihan rauhassa. Haetan vähän nanoarmoria tuolta päälle, mikä mun housujen tilanne. Ei tarvi ladata. No laitetaan nyt sillä välillä, kun mä haetan ne ennen latauksia. Ei, kun ne pitää ottaa päältä pois. Mä neljä, ne pitää ottaa päältä pois sekaan. Täältä. En katso nanot. Mä menin lähittämään bunkkeelle. Olisiko kattaa äläkkä? Mä menin hermot! Katsotaan mikä on täällä tilanne, joka te ootte erinomaista. Okei. Ei, mennä niitä jetpackeja vaan. Täältä löytyy yksi. No, patpakitkin. Joo, lähetään kyllä oikeesti nyt seikkailemaan tällä kertaa. Katsotaan saadaan me sit ladattu tässä. Saa, erinomaista, erinomaista. Atlas läppäkki. Perfekti. No lyö sitten siihenkin perkuun tortsi. No, lataa sä sillä rihan kaikessa rauhassa määrä. Hetkinen, mitä me tarvitaan? Puuta! Ehdottomasti matkaan. Mutta ei me otetaan tässä muodossa, että ihan puuna. Raaka puuna me saa enemmän sitä. Tortseja meillä on nyt hyvä määrä. Pääsemme hyvin tällä alkuun. Erinomaisesti päästään alkuun. Sieltä Omnifrenssi tänne. Sutlotasi jättää. Te tuutte matkaan. Saha on myös hyvä miekka, mutta... Voitais tehdä miekka. Skin, otetaan tosta Redwoodia. Turtle tiltas. Haista home. Mitä meidän pitää tehdä? Miekko. Nää! Pärjätään me muut. Ei. Tehdään miekko. Hei. Kaivaja. Kaivan. Kaivain. Ei me tota haluta matkaa tehdä. En mä että haluu stikkeä tehdä. Mistä me tehtäis miekko? Mikä on hyvä miekko on täällä? Katsotaan. Kyllä mulla. Kyllä mulla on varaa tehdä. Aha, tehdä. Kaikkinen, eipä se muuten tehäkään miekko. Mä on niitä tuolla. Tehdään ainakin pari episodeja tällä vähän seikkailua välillä ja lähdetään katselemaan mitä kaikkea me löydetään täältä. Ja... Jossain täällä on miekkoja vai? Tuolta. Fire-aspekki. Ja knockback. Erinomaisesti stiili. Näytä sut muuten poimii matkaan Batboxi siitä. Jetpack päälle, koska mun tunne, että me ei ole hakemassa. Ei ole. Ihanaa. Ei ole hakemassa. Mä annan mulla mun käsittekö, me voitan hyödyntää tätä lataamaan noita jetpackeja näillä meidän päätäkeillä. Kokeillaan asiaa eka kyllä. Jos kuluttaa vähän jetpackia. Ai, ei ainakaan advasilla packia pystytä käyttämään tossa. Katsotaan, jos me sitä lithiumia pystytään käyttämään. Käyttää sitä. Lähette ihan vaan katsomaan, mitä me löydämme. Kokeillaan nyt tämä kummiskin. Mutta me joutan tekemään ihan... uusi. Ah, me pystymme käyttämään tätä. Erinomaista. Mehän ladataan lithiumi täyttä.
Pystytään lataamaan meidän jetpackit ja tollaset matkan varrella sitten näillä. Tämä avulla. Erinomaisesti. Yksi jetpack vie 30 tonnia, tähän menee 600 000. Niin joo, täällähän me lataillaan hyvin tuolla matkan varrella tätä meidän jetpackia. Minä juon tässä samalla, niin pysyy äänenkin hyvänä ja... Mitäs muuta me tarvittais matkalla? Puuta. Meillä on tortseja, meillä on miekkoja, meillä on moottorisaha, armorit. Ja käti alkaa, ei pidä olla nakuna. Ja niin joo, mä en tiedä, että onko mä näyttänyt teiltä mun Optifine lahjoittaja kaikkia. Keivi, sitä viittaa. Mä en saako lahjoittaa Optifinelle. Ja mä en saa sitten. No niin, koittaa nyt täyttyy. Kattakaa, mä lataan sitä nopeammin kuin mä kulutan. Mä oon yhdistänyt ton alueenkin sähköjärjestelmän tähän. FPS on vähän heikolla, täytyy mientää. Tää laittaa tulta kaikki päälle, sitten lähdetään seikkailemaan. Mikähänpä me lähtäis? Tuolla on lehmuleita. Tulpa miettiä, onko mä käynytkään. Noniin. Tää laittaa järjestelmät päälle ja lähdetään tuolta sitten liikkeelle ja... Meillä on Battlebox erinomaisesti. Me ei suonit oteta mukaan, ikävä kyllä. Noin. Pomps. No niin, ihanat näkeekin. Mä katsoin, että mulla on creeperi täällä. Olikin tuo pää. Moi kaverit. Mikä kiltistä. Kohta tulee järkyttävää lajaa. Se me ei laiteta päälle. Täällä. No kyllä mulla jää järjestelmä kestää. No niin, ja menoksi. Ruoka meinas unohtuu. Mehän otetaan tietenkin mun parasta ruokaa. En FPS tuntunut kärsivää yhtään tästä. Tiedätkään vaan oli vikistä kuin itikkaan. Otetaanpa teitä... ton verran kuukataan ruokaa. En oo kato täältä elävästi. No, kyllä me pärjätään ilman kanvaspäkkiä tämä ressu. Tai backpackia, mennään tonne uuneille ja kukkaille ja lähdetään sitten seikkaan. Mulla kyllä piti olla ruoka, mutta mä oon varmaan heittänyt nyt tyyliin nelivarros pois. Olisiko kattaa äläkään, mä heitän yllättävän monesti ruoattua siinä mentoreista. Noin. Teitä me ei oteta mukaan. Ikävä kyllä. Alumiuniakin on enemmän kuin mä ikinä tarvitsen. Varmaankin. Sitä on tilanne 12, sillä saa 6. Ei saakaan. Edes 6. Otetaan osa ruoasta raakana. Ihan huvin vuoksi. Musta tuntuu, että meidän pitää se kanvaspäkki käyttää. Joo, te kanssa tavallaan kanvaspäkkiä. Tai No, tehdään kameralla. Otetaan nämä ja ihan kameralla kanvaspäkkä lähdetään seikkailemaan muutama jakso ajan ja... Teet sinne kuukkautuja. Portal Kanihan meillä... Voi, tässä jättää pois, on aika arvokas. Ei, kyllä me otetaan, mä sen löysin arvosta. Olisikohan mulla stringiä sen verran täällä? Olisiko? Please sen verran. Olisiko mulla tällä seuraa ylimääräistä puutakin? Mulla sen verran on aina ylimääräisiä puita. Okei, puu ei oo ikinä ylimääräistä. Yhdestä jälkeen. Nyt sä et oo tosissaan kyllä enää. Tää vittuulee tää peli, mulla ihan selvästi.
sitten voi olla joskus vaikeeta. Vai mitä? String! Ahaa, tuollahan mulla on stringiä heti. Excelente, excelente, excelente! Anteeksi, pitää juoda välillä oikeesti, kun ääni tahtoo lähteä. Mä en sille oikein voi mitään. Tätä me ei haluta mukaan. Tätä me haluta mukaan. Karvas pätkä me halutaan. Mulla on aika helppo craftata, mutta mä haluan tästä vähän eri väriä. Mä haluan... Ei, kyllä me peritelmään värittämälläkin kanvas. Ei, kyllä se on pakko värittää, sori. Tää on ihan pakko värittää. Mutta pitää syödä. Tästä reissuja pitää olla syödä. No saha, no kaikki, joo. Tässä ottaa ton verrankin, ei me noin paljon villaa oteta. Tää on 3 sängyn verran villa. Ei me tarvita villaa matkaa, mitä ihmettä. Hei, te tuutte siltä myös. Arvois pätkä. Aupene. Dumbidum. Dum. Pitän ton verran. Te voitte mennä sinne. Te meette sinne. Sä meet. Tekälänne toinen sinne. Pokecraftin table sinne. Tekin voitte mennä, meitä ei ihan heti tarvita. Teet me pidetään inventariessa. Mä poimin ruot. Furnasellinne safkaan. Okei, okay, siinä on enemmän. Mikäköhän väriä me tehdään? Katsotaan mitä väriä nyt on. Rosettia. Mä haluun... Hetkinen. Olikohan se ihan näin? Tuliko tämä muka näinkin? Oliko se näin helppo? Oo, oh, canvas back purple. Sä et toiminut ne väriä ne red powerilla. Pistetään päästä ylös. Noniin. Me oltais valmiita reissu. Noniin. Lähetämme sitten tonne päin. Tonne päin. Mulla on vene täällä alalla muistakseni. Ole. On minulla vene ihan. Mun ensimmäiset koblegeneraattorin kopletkin. Nää on ihan täynnä kopleus, koko tai äläkkä. Tuo nyt ei oo ihan täynnä. Tuonne mä kuolin, kun mä... Oli vähän tönkkyä. Tonne päin me piti lähteä. Lähetäänpä tänne päin ja katsotaan mitä löytyy ja... Tälle. Ei ollut ehkä fiksuin teko lähteä yöllä, mutta... No, tulepa haastetta elämää. Enää mun Minecraft tänne tuntuu niin kovalta. No niinhän ne kuuluukin. Ennen noin kovalla kuulu olla ja... Okei. Sinne olis beehive. Miten monsuja näkyy ja... Mikäköhän biometa? Katsotaan. Extreme jungle. Strip mainaus. Tänne joskus pitää tehdä, että tuota voi löytyä Emerald. Mikäs tämä on? Glacieri. Ei sitä epämiellyttävämpi biome voi olla. Oho, mini Glacieri sananmukaisesti. Sitten löytyy Mountains Desertti. Wow. Joo, täällä ei tullut käyttöön selvästi ollenkaan. Mitäköhän kelloaikaa? No, mä en se vasta yö tulolla. No, tuolta me tultiin. Okei. Endermani. Tää on Autumn Hills, jos mä muistan. Autumn Foods. Wow. Tulivuori checkin.
Wasteland on semmonen pieva, mikä pitäisi löytää. Extreme Hills on täällä, okei, sananmukaisesti aika extreme. Mitäköhän mulla on suunnitelmia tehdä vielä? Kaikenlaista kivaa. Copper-tehdas. Copperin tuotantojärjestelmä. Kun on tuo kulta aika lailla infinite, niin mä ajattelin, että mun pitäisi tehdä niinkö copperia saa kullasta kumminkin jotenkin. Niin. Onko tuo laskulla jo? Eikö tuo laskulla? Puu jätettiin selän taakse. Lähetään tänne Eastiä. Okei, Eastiä sitten nousee aurinko. Highway on aika paljon. Mikäs muuta tää on? Tää on Forested Hills. Ihan hienon näköinen biome sinällänsä. Kyllä huomattu on ihan uusia tsunkkeja kuin ikuisuuden render. Näettekö Enderman just poimi tuolla blogi? Makien näköinen tuo laavapuuli. Oh man. Joo, ei oo vielä kato sytyttänyt puuta palaamaan, niin nää on ihan uusia alueita. Beehiveja. Pumppingeja. Kylä. Okei, lataan nyt. Joo, se lataaskin. Hei, tuolla on tommonen Towncraftin tällainen. Mikäs tää nyt onkaan? Paikka. Katsotaan mitä me löytettäis me tältä fragmentteja vähän. Sitten me voitais merkitä kartallekin tää kylä. Näitä me halutaan. Näitä backpackia. Näitä me tarvitaan. Näitä me tarvitaan, uskon kattaa jälkeen. Tää kyllä voi jo merkitä kartalle. Opas kuiva kylä, täytyy kyllä sanoa oikeesti. Tai no, en tiedä. Vähän heikko kyläesitys. Joo, siinä oli kaikki mitä voi luuttia täällä. Tuolla on tämmönen Towncraftin tarjoamilla villageri. Ja täällä on edes villageri. Ootko ihan tosissa? On, tuolla. Mitäs piitä sulla on? Forestyö ja tropikali. No flowers. Sä myyt musikomppia. Sä myyt prinsessasta emerald. Mulla on varaa prinsessoja käyttää tollasia. Mutta merkitäänpä tää kartalle, toi saakotti. Maito ois pitänyt ottaa matkaa muuta. No niin, merkitäänpäs kartalle. Moneskohan kylä tää muuten on. Käympäpä ois tää kylä kolme. Kylä kolme. Menenä, sovitamme, joo. Au! Kyllä hermostuttua, kun ois ottanut helikutisti tämäkin. Kohta yksi jetpackia tuulet, että ihan hyvin, että otettiin latausjärjestelmät mukka. Kolme kylää. Koti, koti. Jossain tuolla päin. Catpointti. Tuolla meidän tonni liikuttu tälleen. Ihan mukavasti. Täällä on lehmä. Niitäkin on ihan omien tarpeiden. Nää on ihan tutkimattomia tsunkkeja näistä latailuista päätä. Tää on varmaan vähän hitaammin liikkuja. Mutta meiltä jää puolet maisemista näkemättä. Siis tarinoita pitäisi teille kaikenlaisia kertoa. Mutta kyllä vähän kattoo kello, että jatko tämän seuraavassa jaksossa seikkailu. Me voidaan vielä hetki nauhoitella. Mikäs biome tämä on? Niin, nyt ei oo mitään tekstuuripäkkiä, kun Fateful rupes pukaamaan. Tää on Green Swampland. Ihan hyvän kokoisia auranodejakin täällä jo. Anteeksi, ääni meinaa lähteä. Tarinoita teille omasta itsestäni. Mitäköhän mä tarinoisin siellä? Oikeesti, se on niin vaikea keksiä mitään tarinoita, että ei täällä mitään aiheita. Vau. Wow. Mä en tiedä. Onhan mulla varmaan vähän keskivertoa rankempi menneisyys, mutta ei sit oikein saa mitään tarinaa. Alkoholisti vanhemmat sun muuta, bla bla bla. Se on niin nykypäivänä, jokainen valittaa menneisyydestään, niin mä oikein tiedän. Ja loppujen lopuksi, wow.
Mä en ikinä ole löytänyt mitään Ice Wastelandit niin valittamistakaan loppujen lopuksi omasta elämästäni, vaikka kaikkeen mielestä mulla on säälitty ja mulla on semmonen tuo palovamma sun muuta ja no en mä edes kaikille kerro siitä ja ei kaikki ihmiset oikeesti tiiä, jos ne ei tiiä, niin ei niin tarvi saatana tietää. Vähän ne jos jokin ihmetyttä, miksi mä en ilkuta, niin saako te tulukaan kysyä? Vastaus on vanha vamma. Se on vanha vamma ja Ulfe. Joo. Mä sain tuu koirulle ja sulle bounia. Tää on varmaan Birch Forest, koivometsä. No, se oli hiekka. Mä katsoin, että se oli jotakin hieno. Wasteland biomea itse asiassa etsitään. Usko kattaa jälkää. Wasteland. Se on semmonen, minkä mä haluun löytää. Uskallatkin sanoa, että tulee siipiä. Me ei tullutkaan. Erinomaista. Onpa muuten iso bird. Tämmönen samankaltainen. Tuossa on glazier ihan selvästi. Kynä. Se on tulivuoro. Kohta eka jetpacki tuulottu. Aika varma. Oho, mikä uudelleenlataus siinä tuli. Hirveä FPS-tiputus. Joo, Birch Forest. No. Päivittämään tätä vettä. Vaa, sorry, oli pakko. Siis, mietin puhumaan mun elämästä. Miten mä voin puhua mun elämästä? Mulla ei oikeastaan minkälaista elämää elettynä vielä. Mukuloita mulla ei tietääkseni ole ja tietääkseni. Mä en todellakaan tiedä, että onko mulla mukiloitasta. Mukuloitasta on tullut elämässä tehtyä vähän kaikenlaista sählättyä ja mähläiltyä. Hyvin että huonoja asioita, mutta elämä on ollut kumminkin elämisen arvosta. Niin se pitäisi olla kaikilla. Tai oikeastaan kaikkien elämä on elämisen arvosta. Okei, me löydettiin Wasteland. Oli vähän huono. Tavoite. Tää oli vähän heikko. Se sitten löytyy. Tämä on Wasteland. Wow. Niin sinällänsä paskemman väräinen pihalla kyllä sanan mukaisesti voisi olla. Heitetään nyt waypointti. Wasteland. Wasteland. Miks tää noin? Wastelandi joo. Jatketaan iisti. Tähän on Cracked Sandi. Tää on vähän erilaista hiekkaa kuin normaali hiekka. Tällä oli muistakin jopa Craftin resepti. Katotapa muuta. Sitten saa sandia noin. Salt pepperia. Fillet foil cannoja. Cracked Sandi tollasta. No ei tästä nyt hirveesti saakka. Pistetään takaisin. Palautetaan neitsyys. Olisikin se noin helppo. Ja siinä on tuollaista jotakin pehkoja. Tällainen tulivuorikin tullut. Tää oikein sopii tähän Facelandiin. Tällainen flat tulivuori. Mitäs tuolla näkyy kartalla? Tällainen öljy. Katsokaa, kartta on päivittää. Hyi, sillä on villager kyllä. Kylä 4. Din. Tuleeks tuo Wasteland pienemmältä elävä mitään erityistä? Wow. Oh. No perkeleen kaktus. Aura löydä. Moi. Ah, katsokaa. Temppeli, perkele. Perkele. Täällä ei oo mitään erityistä tässä kylässä, mä en tiedä. Haluatko mä merkitä sitä tätä kartalla? Mä voin tuon temppelin takia. Nyt oli tullut temppelille tähän omaa kylää. 4. Noin. Käydään mä kattoon tuon temppelin. Mitä sieltä löytyy? Oho, siinä meni jetpack. Kaipa nyt pärjätä, onko aika ilmankin, kun lyö armoria päällä.
Katsotaan, katsotaan jetpackin sitten tästä eteenpäin, kun me tarvitaan. Näin. Tää varoa latamassa tästä TNT:stä täältä. Joo, mä mun... Wow! 929 auronoja. Huhhuh. Joo, mä en tiedä, mutta jos laittaa se mun... Yks päkki päällä. Läppä. Ultim... Oh. Tää löytyy... Sori. Näitä seuraavalle. Hei, suojat näitä. Sut voi ottaa varalta. Armoreita me tullaan tarviin. Pikkää nyt ei tee ikinä, mutta... Nyt ottaa nyt nää raudat täältä. Kullat. Mitähän sitä seuraavaksi jotakin jättää? Kullat, raudat ja tollaset otetaan. Seuraavaksi pitää jotakin jättää. Pitäpäs blokit nyt kaiken varalta, niin me tiitän käyneen ne täällä. Näin. TNT. Ai niin, mulla ei oo jetpackia. No, kivetään ylöspäin tosta päästä näin tuns. Pomps, no. Tää oli siinä. Oli kyllä kuiva. Paskat dropit, inämuna. Ei ku siis, pippeli. Tän on jotain. Tähän aurinko laskemassa. Et oo tosis. Tulee ärsyttävää jo tällainen auringon laskeminen ja nouseminen. Mä en haluaisi kumiskään spawnpointtia ja siirtyä johonkin random paikkaan. Silverwoodi. Jonkin mitään jännää löydy. Tuo temppeli nyt oli... Ehkä jänne mitä löytyy tähän mennessä, mutta joo. Mutta jatketaan tätä seikkailua tästä seuraavassa jaksossa. Mä laitan kuvaukset päälle, mä jatkan tätä vähän off-kamerana kulkemista kumminkin tässä ja... Jos mä löydän jotakin jännää, niin mä vähän kuvailen ja... Tällästä. Käy varmaan näin. Neli sanoo nyt moikka. Moikka, moi! Moi moi!